KPV:lle. Ihan hyvästä paikasta vapaa potku. Sieltä lähtee Josimo Virtanen suoraan! Ei oo totta! Ei oo totta! Ei oo totta! Se on kauden hienoin maali! Aivan varmasti! Ei oo totta! Ei oo totta! Mitä se tekee? Josimovi laittaa sisään! Ei mitään sanottavaa enää. Ole hyvä, Aki Lyyski. En selosta. Sancho Paulos on myös valmiina siinä. Josimov lähtee liikkeelle. Vasurin laukaus ja se on vakuuttavasti verkossa. Kaunis vapari Milos Josimovilta. Hän osaa nämä kyllä verkkoon laittaa vasurin vaparin. Ole kummallekaan etua. Josimov lähtee itse kokeilemaan. Laukaus lähtee ja pallo maaliin! Terve mikä kuti! Milos Josimov ja peli 0-1 ja aivan voimattomaksi jää tässä toppinesta metristä, 35 metristä lähtee ja melkoinen vasuri aivan sinne takaylänurkkaan. Peli on... Sitten oikean jalan vaihtoehto, kumpi sieltä lähtee. Josimov sen ampuu vasurilla ja oli vihainen veto ja se menee maaliin. Siinä on Tuomas Pöyhönen mukana, mutta nyt on niin paljon ruutia siinä potkussa, että Pöyhönen ei tuota kyllä pysty pysäyttämään. Ja Pöyhönen on, mutta niin kova tuo veto tosiaan on ja oikean korkuinen, että siihen ei Pöyhönen, vaikka saa näppeä väleen, niin ei ole kyllä mahdollisuutta torjuntaa ja näin. Milos jo. Ja on nähty monena vuonna aikaisemminkin kruununa tuo 6-9. Klassinen 6-9. Mestaruus. Josimovin vapari! Ja on se hieno! On se ihan käsittämättömän hieno! Sinne se heittää kierteisenä takaa yläkulmaa tolpan kautta. On kyllä niin nätti vapari, että ai kun on ihana fiilis. Kun on ihana fiilis, kun tollanen uppoaa ja painuu sisään. Hieno. Oli komea ja siis... Ruuselle voi olla valppaana siellä. Josimov, ja näin suoraan vetää Josimov sinne ohi Rosenlövin. Hyvä vapari, hyvä veto. Olisi mielenkiintoista nähdä, milloin Rosenlövi reagoi, milloin hän näkee pallon. Veto lähtee, joo, just se pomppasi tuossa. Ainakin voimalla tulee. Ja nyt lähtee liikkeelle Josimov lähtee laukkoon sen alakulmaan ja ottelutilanteeksi. 1-0. Siinä Malmströmä kaadetaan tosiaan enää puolustusalueella. Tämä tulee 16 sisällä. Tästä pienen arpomisen jälkeen pilkku ja Josimov ei petä. Loistava pilkku. Ei siinä ollut mitään. Veskari oli ihan hyvin mukana. Täällä viheletään vähän kevyemmin. Ja sieltä tulee takatolpalle pallo. Ja se menee maaliin ja Milos Josimov. Joo, hienosti selän kautta. Takatolpalle. Takahiuksilla. Eli selällä hartialla pisti tuota. Mä mietin tätä Rosenlövin 203, että mitä hän tekee, kun hän menee tuonne palloon.